No niin, ajattelin tosiaan testailla nyt tätä Cabanossin salami et cheddar grillimakkaraa. Ja sitten tuossa grillasin pari Snellmanin kunnon nakkeja laiton kanssa siihen, kun niitä muutamia tuolla oli niin jääkaapissa. Niin niitäkin laiton pari tuonne grilliin. Semmosta. Otetaanpa tuosta makkaraa ensin. Tuon näköinen vähän tommonen erivärinen mitä normaalisti makkarat on. Maistetaanpa siitä. Joo. Kyllähän tässä salaami maistuu. Vähän mausteinen. Otetaanpa sinaapilla. Vähän mausteinen tuo maku sillä. Ei tämä huono oo ollenkaan. Ei tässä se cheddar ei kyllä maistu. Tässä oli lihapitoisuus. Oliko 67%? Maksetaanpa nakkiakin siitä. No, nakit on kyllä kans hyviä. Hyviä grillattuna. No, tuo on kyllä ihan. Kokeillaan näin taas. Laitetaan tätä tuohon ja testataan tällä. No. Siitä. Joo. Tässä ei sillä niinku, ei voi sanoa, että tuo niinku maistuu mulle grillimakkaralle. Voimakas on se salaamin maku tässä. Salaamin maku voimakas. Ehkä voisi olla. No niin. Salami et cheddarhan tämä oli. Salami tässä kyllä maistuu. On aika tosiaan mausteinen. Mutta ei sille liian mausteinen ei ole missään nimessä. Että. Ei. Tämä sriratsakin ihan hyvin passoi tähän. Tuo vähän tulisuuttakin. Tulisuuttakin siihen mausteisuuden lisäksi. No. Niin on. Mutta semmoista. Semmosta, joo. Sehän olisi tosiaan sunnuntaipäivä. Kello 12 tässä. Ulkona tosi hyvä ilma, että lämmintä joku 25 suunnilleen. Eilen tosiaan kävin tuossa vähän reissun päällä ja näin. Käväsin vähän siinä kalastamassakin vaan ei tullut tällä kertaa kuin kokemusta.
kauaa ollut siinä. Käytinpä kuitenkin. Joo. Oli eilenkin tosiaan niin tosi hyvä ilma oli ja aurinkoinen. Aurinkoinen päivä oli tosi mukava olla ulkona ja näin. Joo. Mutta niin, kannellekin pitää tälle salamisettarillekin joku arvosana antaa ja näin, niin otetaanpa siitä maitoa vielä. Joo. Tälle Kapanossin salamisettarmakkaralle. Salami maistuu tosi voimakkaasti. Settaria en maista. Lihapitoisuus 67%. Tämä maksoi 2 € silloin tämä paketti, kun osti. Tälle annetaan arvosanaksi 3/5. Ja nakit oli kans hyviä. Grillattuna niille annetaan Snellmanin kunnon nakki, lihapitoisuus 90%. Annetaan niille arvosanaksi kans 3/5. Oli hyviä. Tai joo, minä jatkan taas syömistä ja mietin, että mitä tässä keksis, kun on niin hyvä ilmakin. Mutta joo, nämä kuvat ja nämä tunnelmat, se on moro.